Niin, täällä ollaan taas Intrun kanssa ja nyt mä aion jotain nappaa haamu. Viimeksi jäin niin lähellä, että... Ja Intru ei kuole tällä kertaa, mä lupaan sen. Eikö näin? Kyllä, toi tarkoittaa näin. Kyllä. Nyt on mällivalo, niin nyt pärjää hyvä. Otetaan vähän... Otetaan, mitä me tarvitaan? Lamppu. Tähän olit vissiin tai termomies, jos mä muistan oikein. Joo, me virallinen. Me ollaan lämpömittarimies. Sitten spirit box. Lämpötilanne on tällä hetkellä otsasta mitattuna 8 astetta Celsiusta. Mitäs täältä? Näkyykö siellä paremmin lämmöt? Ahaa, totta, ymmärsin vasta nyt. 11,1 astetta. Joo, selkeästi huonompi. Älkää mitatko sieltä. Tehtävät. Voitko katsoa, onko selässäni jotain vialla? Ei. Se ei ole selkä. Katsokaa näin päin. Aa, ei. Ei tästä tule mitään, jumalauta. Mä nyökytän sulle nyt, että kaikki on hyvin. Joo, kyllä. Vastaa yksin oleville. Susan Shawcross. Saa yksi ryhmän jäsenistä todistamaan aavetapahtuma. Löydä todisteita paranormaaleista tapahtumista EMF-lukijalla. Estä aavetta saalistamasta käyttäen krusifiksiä. Intru ei saa kuolla. Joo, se on tossa pikkubräntillä, jos näette, niin tossa lukee. Tossa. Joo. Mä saat tiellä, kato. Mä menen kans lukeen, katoppa. Joo. Ois mun pää seinän sisällä. Mitä näkyy siellä ulkopuolella? Ei helvetti, pitäisikö mä nyt niinku... Kuitti, kuulen kyllä, loppu. Otappas jotain, mitä me tarvitaan? Toi. Noni, ota taskulampu itselle, sit lähetään. Taskulampun ja otan... vauvamonitorin, kyllä. Onks täällä pimeämpää kuin ikinä? Tää on jotenkin niinku megapimeätä loppu. Niin on. Ei pelota yhtään loppu. Ei pelota vielä loppu. Lähestyn olohuonetta, loppu, kuitti, piste. Loppu tulee varmasti, loppu. Missä sä oot, haamu? Pelottaa. Avasitko sä ton kellarin ove? En avannut. Kummitus on keittiössä. Selkeästi asetan kameran. Kamera paikoillaan. Lähdetään tutkimaan. Asetin vauvamonitorin loppu. Tää on ihan helvetin hyvä toi vauvamonitori. Mä en tiedä yhtään mistä hemmetissä tulee. No se näyttää vähän tommoselta itkuhälyttimeltä. Siis niin näyttää jo. Vitsi vauvamonitori. Nyt näin niitä tulee, niitä uusia juttuja. Hei, kyllä. Hei. Laittaako, jos mä hakkaan päällä, niin vähän tätä läppäimistöä. Koska, täällä on jo aika isokin aktiviteetti, 4. Kato vaan. Jos viittit tarkkailla, mä otan sen nimen ylös, koska viimeksi meni vähän perseeltä ja se nimi. Mä nauttin, se oli Cora Harris, niin sä huudat Gerard Harris. Kyllä. Ihan ykkönen, tuo naudatti kyllä. Ai, okay. Susan Shawcross. Susan Sarandon. No niin, nyt hiljaa, nyt jumaa. Shawcross, Susan. Kohta huuda Susan Sharancrossia. Huomasitko viime kerralla, että jos radioyhteys pätkii, niin sillä on aika helvetin kova se aktiviteetti. Ai jaa, niinkö se on? Joo. Jos ei saa selvää, niin tietää, että se haamo on jossain aika lähellä. Okei, mä lähden. Ilmoittele. Moikka, hyvästi. Oliko sulla taskulampu? Mulla. Ootappas nyt. Tosta. Jes, nyt mä miksi lähden loppuun. Miksi se jousta polvista? Miksi se kääntyy tollain typerästi? Mä en saa sanoa, mutta tarkkaile monitoreja. Ilmoittele. Aloitan kutsumisen. Tämä selvä loppu. Susan Shawcross, oletko ystävällinen? Tulee helvettiin loppu. Etä säikähtänyt? En säikähtänyt loppu. Perkele. Mistä sä tulit? Mitä helvettiä? Mä olin jo... Olisin oven takana ja yritin pelästyttää sut, mutta en onnistunut perhänä. Olit sä tässä, saatana, kattomassa tätä ruutua? Olin mä vähän aikaa. Voi jumalauta. No, se vastasi mulle jotain. Mä en tiedä mitä, mutta jotain se vastasi. Sori, mä oon niin vitun lapselliset. Mun oli pakko. Ymmärrän. Spiritboxi saatu.
Very nice. Ja lupaan, että pelaan tästä lähtien asiallisesti tätä peliä. Kumarrus. Otahan se toi mällivalo, niin lähdetään tutkimaan, jääkö mitään sormenjälkiä. Ai jumala, onko sulla se toinen ei-mällivalo? Jaha, auto huutaa loppukuitti. Se on niinku joka kerta siellä samassa paikassa. Se kiertää tätä autotallin käytävän ja ton helvetin kellarin väliä. Keittiöstä tulee pientä lukemaa tällä mittarilla. Aivan. Haamu sijaitsee täällä päin. Joo, ei ole siis taso 5. Ei, kävi vasta kakkosessa. Kakkosessa. Ei vittu. Kävi vai kakkosessa loppu? Pääsiäismunat on tainnut lähteä muuten. Harmillista. Ihan ymmärrettävää, koska pääsiäinenkin loppu. Kyllä. Loppu. Täällä vilkkuu valo. Alkkarissa vilkkuu valo. Se tulee. Perkele, nyt mä kuolin. Intro ei kuollut ainakaan vielä. Nyt se on ihan paniikissa siellä. Se on ihan paskana siellä. Paskana siellä. Kuuletko minua? Anna mennä vaan. Mä just sanoin, että sä oot ihan paskana varmaan siellä. Vitut. Se on tossa, se on tossa, vittu, se on tossa. En mä näe sitä. Mä en nähnyt sitä. Mitä ihmettä? Olikohan siinä EMF taso 5? Ei ollut. Siis mä kuulin vaan, että se kävelee. Mä yritin laittaa ovea kiinni, mutta se tappoi mut oven läpi. Siis se oli rajun näköinen siinä vieressä, kun sä olit, niin... Niin sit, on. Sä niinku kuristit itsesi, sit sulla jäi vaan luuranko siihen lattialle. Kyllä. Jorko. Mä emme tonne takaisin, voin kertoa. Your call. Vitsi, kun mä kuolin näin nopeasti. Heitä jotain, aloitetaan. Lähdetään uudella liikkeelle. Mä olin ihan varma, että ei se saa mua siitä oven läpi. Sitten mä ajattelin, mitä sä rupesit itseäsi kuristamaan, vittu. Niin, eikö sä et ole nähnyt aikaisemmin? Yes, saatiin oikein. Okei, okay. Nice. This cozy house turned into something more, jotain. Oi perkele. Kato, tossa on tollanen. 3 kameraa. Okei. Okay. Tää nyt se tehokas. Juu. Tää on William Anderson. Vastaa kaikille. Tää on puhelias Gaveri. Ei hemmetti, tää kartta näyttää pahalta. Ei se mitään haittaa. Ei haittaa, mutta tää kartta näyttää pahalta. Eli sisääntulokerros, ja se on tuolla se sähkökaappi, kun mennään tuolta ja kiertee, ei hyvänen aika. Tästä tulee oikeasti horrori. This is a great horror indeed. Ota videokamera. Otetaanko heitosta nämä kamerat kaikki mugaan? Anybody home? Oh for fuck's sake, man. Olen virittänyt 2 kameraa. Laitammeko tänne yhden, kun se tykkää aina olla näissä saatanan autotalleissa? Meillä on 1 kamera siinä juuri käsissänne loppu. Laitanko tänne yhden? Tai siis viimeisen? Voitko näyttää, laitoin sen päin persettä loppu? Päin persettä loppu. Mitä sanoisit, jos lähdetään meneen loppu? Voisitko odottaa, kun en vittu näe kyllä yhtään mitään? Onko sulla pokkarikamera mukana loppu? Löytyy jo. Ota kuva luusta lattialla loppu. Olen erittäin ahdistunut. Loppu. Sama homma. Loppu. Mikä oli nimi? Susan. En muista yhtään. Anderson joku. Loppu. Pysy lähellä. Kokeilen puhumista. William Anderson. Loppu. William Anderson, oletko täällä? William Anderson, minkä ikäinen olet? Menisitkö vähän kauemmas ja laittaisit valon pois, kiitos. William Anderson, jos olet täällä, vastaa. En saanut vastausta, tulen autolle. Kameroita on 3 kappaletta ja yritin laittaa ne mielestäni ihan hyvin. Menen olohuoneeseen. Asiakunnassa
Ilmoita poikkeavuksista loppu. Ahdistaa helvetisti, näetkö minut loppu. Aivan varmasti ahdistaa, luotan sinun, näen valokeilanne loppu. Näen teidät vähän turhankin läheltä loppu. Uitti, aloitan puhumisen. Kerro vielä nimi. Loppu. William Anderson. Loppu. Sain, aloitan. William Anderson, oletko täällä? William Anderson, kuuletko minua? Andersonin William, oletko täällä? Minkä ikäinen olet? I'm coming. Ei vastausta. Siirryn seuraavan huoneeseen. Minkälaiset aktiivilukemat? Nollaa näyttää loppu. Ettekö sä ikästänyt äsken yhtään loppu? En äsken, koska älkään helvetisti jo valmiiksi loppu. Olette erittäin rohkea. Arvostan teitä syvästi. Loppu. Kuuluu ääniä, pelottaa. Loppu. Aloitan puhumisen loppu. En muista nimeä. Loppu. William Anderson, loppu. William Anderson, jos kuulet, voitko vastata? William Anderson, jos kuulet, minkä ikäinen olet? Jos kuulet, Anderson, minkä ikäinen olet? Tulen pois. En usko, että haamu haluaa puhua meille. Mä oon vaan siis niin helvetin peloissani, että mä en niinku uskalla mennä sinne yläkertaan. Siis oikeastaan ihan hirveetä. Kun en mäkään niinku oikeasti halua. Siis mun kädet hikoo litroittaa just tällä hetkellä. Lopetammeko olemasta nössöjä ja menemme yläkertaan EMP-meeterin kanssa? Menemmekö suoraan yläkertaan? Mennään ylös. Ehkä. Lamppu toimiikin. Piilossa on silti parempi olla. William Anderson, kuuletko minua? Jos kuulet, anna merkki. Give me a sign. Give me the meaning of being lonely. Jos sä jät tonne huoneeseen, missä on valot, mä käyn kutsuista täällä huoneessa ja katsotaan vastauksen. Mitä? Messä tonne, missä on valot. Mä yritän kutsuista täältä. Katsotaan, jos tää riittää. Laita valokin jo. Oletko Anderson täällä? Anderson, pystytkö puhumaan? William Anderson, Mr. Anderson, oletko täällä? Anderson, Mr. Anderson. Mr. Anderson ei halua vastata. Paska housu. Mr. Anderson, are you a fucking pussy? The power is so strong in my heart. And I am so fucking scared right now. This game makes me a little upset. Niin sä menit, kuitti. Menin autolle. Täällä on aktiivisuus täysin nolla, kuitti. Selvä. Loppu. Onkohan mitään mahdollisuutta, että se on edes tuossa keskikerroksessa? Että olisiko se sitten kumminkin niinku... Toi yläkertakin on niin helvetin iso, että se on vaikea. Mutta kyllä me sieltä jotain oltaisiin saatu. Mä veikkaan, että se on tässä keskikerroksessa tai sit kellarissa. Jos ei nyt nappaa, niin sä saat seuraava kerran. Kuitti. Loppu. Näetkö kuvan videokamerassa loppu? Näen valon, kyllä vaan. Näen sinutkin loppu. Kuva hävisi loppu. Kuolen loppu. Aamu löydetty. Aamu kuoli. Tai siis, kuten näette Sanity-levelistä, niin olen Discordissa. Te löysitte haamun. Joo, mä yritin mennä sinne kulmaan. Heti kun mä menin sisään, melkein se sulki oven. Ja tuli sieltä käytävää pitkin. Ja sit mä sammutin. Okei, mitäs meillä nyt? Saatiinko me nyt mitään? No ei hirveästi. Saitko sä spiritboxiin mitään? En mä ehtinyt puhua edes, kun se tuli jo sieltä. Ei saatu niinku mitään. Ei. Pitäisikö sun yrittää hakea ne tavarat pois sieltä? Ne on siellä
kulmassa, olkkaris heti vasemmalla, takan vieressä. Tää ehkä vähän huijaamista jopa tää Discordin oleminen, mutta mene sinne. Minne kulma, vasen, oikealle kulma, sinne, kato mitä saat sieltä. Ja juoksee joku kaksi askelta. Niin juoksee, se on helvetin. Hidasti. Joo. Joo. Olit ihan oikeassa, se asu kellarissa. Ja se oli kellarissa, joo. Ja loovi auki. Se tuli sieltä. En mä oikein, ei mulla ollut mitään piilopaikkaa. Mä vaan menin, suljin laitteet, meni kulmaan ja yritin katsoa pois. Mutta... No niin. Se on vittu jossain, me ylös, alas, jonnekin. En mene vittu. Mä en näe sitä. Se tulee kellarista. Tulee kellarista. Juokse ylös. Kuolit, joo. Perhana. Ei hitsi. Se veti just luukun kiinni, kun mä tota... Joo, nenä edestä. Se oli... Sillä oli pesäpallomailla saatu. Vanha pesis pelaaja selkeästi. Hirveästi. Se oli mylinki. Mylinki. No tää on molemmat toi kamera. Mä otan ton taskulampun ja sit mä otan ton suolan. Saatko sä ton termometerin? Ota sä sen mukaan. Noin, hyvä. People who are alone on tota, tää puhuu vaan. Nyt on taas sulle vaikee nimi, Robert Nausley. No niin joo, vittu, mä en niinku... Tää on nyt taas ihan uusi talo. Joo, kyllä. Me tosiaan nyt lähdettiin kokeilemaan tätä kolmatta taloa ja katsotaan, mitä tapahtuu. Vaihtoin kellarin ovelle suolaa loppu. Luu löytyi. Loppu. Saatko kuvan loppu? Kuva otettu. Luu kerätty loppu. Aktiivisuus on erittäin pientä, 1-0. Löysi huoneen, missä ovi auki luultavasti. Kummitus siellä päin. Loppu. Yläkerta. Selkeä lämpötilan muutos 5 astetta oli vaan tuolla huoneessa. Okei. Lisäsin tähän suolaa, katso. Tähän, loppu. Hyvä. Hyvä homma. Aika hyvä kamera, joo, tossa. Tässä on sitten... Taisin jättää ove auki. Detect the paranormal sound with parabolic microphone. Meillähän ei ole niitä. Ei ole varaa sellaisia huvituksia vielä. Ei ole. No niin, nyt alkaa rytke. Kyllä sitä pitäisi mennä taas huutelemaan. Mä en niin kuin millään haluaisi mennä tänne yläkertaan. En mäkään halua, mutta pakko se on mennä. Mennään katselemaan. Olemme turvassa. Olemme pelkureita. Pysy sä täällä. Olemme pelottaa. Rohkeita ja olemme vaatekaapissa piilossa. Se on tuo huone. Siis siellä meni lämpötila ihan nolliin. Okei, okay, saadaan ainakin freezing temperature. Joo, just näin. Nyt mä heitän tän pois, tän jutsgan. Tiedätkö, hei, meidän täytyisi hommata nyt niitä suitsukkeita, koska niillä ne pysyy kauempana. Jos ne tulee, niin me ei kuolla heti. Niin, se on ihan totta. Mennään käymään siellä ylhäällä. Mulla on, jätetään se kirja sinne käytävälle. Joo. Ja sit mulla on tää monitori, niin yritetään saada, onks meillä kamera? Otetaanko tosta sisältä kamera? No, pitää hakea, joo. Otetaan kamera. Tää on hauska, kuinka vitsit vähenee, kun tilanne, tiedätkö, pahenee. No, älä. Täytyis pitää tätä tilannetta sillain keveänä. Vältteleekö ne niinku valoja vai mikä homma? Kai ne härnää vähän niinku. Vitonen. Vitonen tuli huoneesta. Avas. Se avas oven vittu sieltä, minkäpä suli. Se oli siellä huoneessa. EMF level 5. Hei, homma etenee. Kyllä, siis sellaiset Ghostbustersit. Että... Jätitte kameran tohon, ette saaneen mukaan. En mä saanut, joo. Toi ovi ja kirja tohon pöydälle kameran eteen. Ei ole mitään järkeä molempien mennä. Käy heittään sää se. Ja jos käy jotain, niin mä hoidan tästä loppuun. Pakko se on näin tehdä.
Mutta Konsa on saanut mällivalo mukaan. Mällivaloa ei tarvita. Okei, okay, mä käyn kattoo. Yläkerrassa loppu. Mua pelottaa ihan helvetisti. Loppu. Älkää pelätkö. Activity on 0. Loppu. Näin teidät kamerassa. Kaikki on hyvin. Loppu. Saatteko kameran mukaan? Loppu. Joku availe ovia täällä. Loppu. Aktiivisuus aika kevyttä 3. Loppu. Olette ihailtavan rohkea. Loppu. Mihin kannattaisi laittaa kirja? Loppu. Laittaisin kirjan ehkä siihen huoneeseen, missä haamu on. Loppu. En mene sinne. Loppu. Laittaisitteko kirjan ulkopuolelle? Saisitteko myös kameran kuvaamaan ovea? Loppu. Aktiivisuus 7. Loppu. Olen piilossa. Loppu. Kuulen ääniä. Loppu. Se on hyvä. Haamun nimi on Robert Maudsley. Loppu. En uskalla liikkua. Loppu. Aktiivisuus on 0 tällä hetkellä. Loppu. Upea toimintaa. Loppu. Ei vittua. Se on tuolla. Mä kuulen se koko ajan. Vähän väli kävelee tuolla yläkerrassa. Onko sulla spiritbox mukana? Loppu. On. Loppu. Voitteko puhua spiritboxiin? Loppu. Ja availee vittu ovia täällä. Loppu. Ymmärrän. Loppu. Vittu etsii mua. Loppu. Suosittelen radiohiljaisuutta määritsemääni aikaan asti. Loppu. Alkaa nyt. Loppu. Aktiivisuus 0. Saatteko jätettyä kirjan huoneen oven eteen ja painuttua vittuun sieltä? Loppu. En saa vittu millään. Se availee noita ovia koko ajan. Loppu. Voitteko avata tämän huoneen oven? Kiitos. Loppu. Ovi auki. Loppu. Aktiivisuus tällä hetkellä 0. Loppu. Ovi liikkuu. Loppu. Näin visuaalin haamu. Loppu. Haamu on erittäin kuuluttava. Loppu. Aktiivisuus 0. Loppu. Se avas tän vitun kaapin. Vittu, se kävi tässä ovella, missä mä oon piilossa. Se avas nää ovet. Se oli melko kuumottavan näköinen kaveri. Loppu. Kiitos vittu tiedosta. Loppu. En voi itselleni mitään, mutta olen melko huvittunut. Loppu. Painun helvettiin täältä. Loppu. Nyt kannattaa mennä. Se on yksi aktiivisuus. Ei, älä mene. 5. Loppu. Mä ilmoitan sulle heti, kun se aktiivisuus tippuu 0. Sit lähet menee sieltä. Yritä tiputtaa se kirja siihen maahan, että me saadaan jotain. Sitä ei saa maahan vissiin laitettua, mutta silloin kun sä puhuit radiopuhelimeen, kun sä oli täällä, se kuuli mut. Eli ollaan silloin ihan hiljaa. Paljon levelit. Loppu. Äsken oli 10 pitkän aikaa, nyt on 3. Loppu. Se kuuli, kun se käveli täällä. Loppu. Nyt on 0. Loppu, lähde mene. Se availee ovi vieläkin täällä ylhäällä. Loppu. Mä koitan tehdä jotain. Pysy siellä. Loppu. Sulla on kaikki tarvittava materiaali. Nyt on level 10. Loppu. Kuolen. Loppu.
ollaan. Ai se sai sut. Joo. Joo, mä näin kun se tossa pyöri menee, mut siellä on kaikki romut. En mä selviisi, jos mä menen sinne. Ei mulla ole mitään, mutta mun täytyisi olla se smutketikku. Et sä vittu on ihan hemmetin aggressiivinen tää kaveri. Siis kun sä puhuit, mä yritin sanoa hiljaa, mun radio on vaan rätissä, et varmaan kuullut mitään. En kuullut mitään. Se kuulinko tossa oli siinä käytävällä koko ajan ravas. Mä olisin kaapissa, niin se oli tavallaan siinä seinän toisella puolella juos koko ajan. Ja en mä päässyt sieltä pois. Sitten sä rupesit puhua. Mä kuulin, kun sä rupes ähkimään siellä. Ja mä yritin, että on hiljaa vittu. Ei, avas kaapiovet. Spiritti oli oikein. Okei. Okay. Olipahan pelit taas tällä kertaa. Toi, siis... Ei tota niinku pysty tälleen kameran välityksellä sanoa, kuin hemmetin kuumottavaa toi ihan oikeasti on. Joo, ei todellakaan pysty kyllä, siis täytyy niinku sanoa, että ei tässä nyt mitään maailman rohkeimpia olla, mutta ei nyt mitään ihan pelkureitakaan niinku oikeasti, mutta siis kyllä tämä peli on jotenkin niinku tehty ja rakennettu siis niin ahdistavalla tavalla, että vaikka alkuun nauretaan ja vitsaillaan, niin se semmoinen huumori loppuu kyllä niinku tosi nopeasti. Kyllä. Totta kai sitten kun tätä pelaa enemmän ja tottuu ja oppii tuntea ja tietää, miten tämä peli käyttää, sehän on tietty kaava, millä tämä peli menee. Niin, juuri näin. Mutta se oli hei aika pitkä kaveri se haamu. Olisiko se ollut Ronnie Back? Olisiko ollut Ronnie Back muuten siellä? Nähty kaikki perkeä. Kunnia herralle. Ei ollut samaa näköä, mutta oli niin pitkä jätkä. Kyllä. Että olisiko se sittenkin ollut? Ronnie Back Spirit. Näin se, Kyllä. Niin, kun se oli niin kuin se ei ollut Jim. Se oli Spirit. Niin. Sehän voi olla myös, kyllä. Ei vitsi. Kyllä se näin on. Siitä oli en mä usko kyllä, että se olisi kukaan muukaan voinut olla. Ei. Kyllä se, niinku, se pisti luun kurkkuun meille saman tien. Kyllä, juuri näin. Kiitoksia, jos katsoitte jakson. Laittakaa ihmeessä sitä kommenttia, että haluatteko te nähdä, kun me ollaan paskat housussa kirjaimellisesti melkein. Ja tilatkaa Sitran kanava ehdottomasti. Ja jos keskinkertaiset jutut ja huonot pelivideot kiinnostaa, niin käykää kurkkaan mun kanava myös. Juuri näin. Suosittelen suuresti. On huonoa vitsiä, jos näin voi sanoa. Hyvällä tavalla. Hei, kiitoksia. Oli mukavaa. Ja kiitoksia. Seuraava. Tehdään vielä pari jaksoa. Ihan väkisin on pakko tehdä. Ainakin. Kyllä me muutama ainakin, vaikka ette tykkääkään. Niin joo, se on sitä harmi. Harmi siitä, mutta... Se on seuraavaa kertaa. Morjesta. Moi.